Moi! Meidän seuraava video käsittelee esituotantoa ja aikataulutusta. Mun prosessi lähtee käyntiin siitä, että kun on se käsikirjoitus valmis, niin seuraavaksi päätetään päivä. Ja päätetään päivä, jolloin me kuvataan. Sitten mitä liittyy tuohon esituotantoon ja aikataulutukseen, niin on se sitten niinku todella iso Hollywood-tuotanto tai sitten joku semmoinen pienempi independent-leffa, niin kuin mitä me tehdään, niin loppujen lopuksi ne elementit on ihan samat. Eli kyllä isossa maailmassakin tehdään ihan samalla lailla kuin mekin tehdään. Me tehdään vaan vähän pienemmällä volyymilla, koska tietenkin se raha ja työvoima ja kaiken määrä on huomattavasti pienempää täällä näin. Mutta sitten jos me tehdään independent-leffaa tai jos tehtäisiin Amerikassa, niin sitten me oltaisiin aika lailla samankaltaisessa tilanteessa kuin Suomessakin. Et kyllä sielläkin tehdään just sillä 1,6 miljoonalla, mikä Suomessa, tai 1,3 miljoonaa, mikä Suomessa on se keskiarvobudjetti, niin kyllä sillä tehdään paljon leffoja samankaltaisilla budjeteilla myöskin siellä. Meillä on käsikirjoitus, meillä on tehty kuvauskäsikirjoitus, ja sen jälkeen se tuodaan aikataulutusohjelmaan. Sille avataan sieltä sitten semmoinen kalenteriikkuna, ja sitten se käsikirjoitus tuodaan sinne. Ja siinä kalenteriikkunassa sitten sille kuvitteelliselle päivälle, mikä me ollaan ekana asetettu, niin sitten siitä eteenpäin siihen tulee semmoisena palkkeina. Kaikki ne kohtaukset alekkain siinä järjestyksessä, missä ne siinä käsikirjoituksessakin on. Ja sitten näitä palkkeja pystyy vapaa-valintaisesti siirtämään. Me ollaan yleensä tehty ekana semmoinen arvio, että me aletaan tekemään sitä aikataulua ja lähdetään siitä, että semmoinen niin kuin 4-6 kohtausta pitäisi pystyä tekemään päivässä. Välillä tehdään vain niin kuin yksi kohtaus päivässä tai voi olla yhtä kohtaus kuvata 2 päivää tai voi olla semmoisia päiviä, missä kuvataan 13 kohtausta päivässä. Mutta siihen on sitten omat syynsä, minkä takia pystyy kuvaamaan niin monta. Mutta lähtökohta mun mielestä on elokuvan aikataulutuksen suhteen, että semmoinen 4-6 kohtausta on jotenkin järkevä tehdä. Niin pystyy tekemään enemmän, mutta se ei ehkä palvele sitä lopputulosta, koska pitää ajatella myöskin se huolelle valmistautumisen kohtauksen tekemiseen, että myöskin se, että niille näyttelijöille jää aikaa sille ilmaisulle, sen kehittämiselle ja myöskään ne yhden päivän repliikit ei ole ihan niinku aivan niin kuin järjetön määrä, mitä pitää opetella. Koska sitten jos sille yhdelle päivälle tulee paljon repliikkiopetteluja, niin sinne myöskin tulee virheitä paljon. Tai näyttelijä ei välttämättä muista just niitä repliikkejä, mitkä siinä viimeisessä kohtauksessa on, niin sitten se päivä vaan venyy ja sitten joudutaan tekemään kompromisseja. Mutta siis ekana me tehdään niin, että me lajitellaan niistä kohtauksista päiviksi ekana. Monta kuvitteellista kuvauspäivää siitä syntyy, jos meillä on 4-6 kohtausta tehtävänä päivässä. Ja yleensä se menee siihen 20 ja 30 väliin tuommoinen 90 sivun käsikirjoitus. Meillä on suurin piirtein, olisiko meillä 100 kohtausta tuossa Pohjolan sadossa, joka tietenkin tekee sen vähän vaikeammaksi jaotella sen aikataulutuksen. Ja meidän tässä tapauksessa me jouduttiin pakosti jaottelemaan se käsikirjoitus 2 osaan, koska siinä on selkeä aikahyppy. Eli meidän alkuosio käsittelee tietenkin sitä lupausta ja sitten sitä, että me istutetaan huumesiemenet maahan ja sitten sen jälkeen siinä tulee semmoinen vähän niin kuin välitilinpäätös. Ja siihen loppuu meidän ensimmäinen kuvausjakso, joka muistaakseni oli 9 päivää. Ja sitten tälle jälkimmäiselle jaksolle jäi se semmoinen 13 päivää plus sitten meillä oli ne ekstra päivät, josta sitten tuli se yhteensä 23 päivää. Ja tämä on niinku helppo jaottelu, eli me päästiin käytännössä katsoen etenemään se alkupuolisko kronologisesti. Eli me kuvattiin elokuvaa alkupuolisko oikeastaan kaikki ne kohtaukset, mitä siinä kevääseen sisältyi, oli pakko tehdä silloin, kun luonto vielä herää. Ja sitten tämä jälkimmäinen puolisko, siinä oli vähän pidempi aika haarukka, että se ei ollut ihan pelkästään 3 viikkoa elokuussa se käsikirjoituksen loppu. Mutta me ei sitten enää siihen takerrettu, että mikä se aikamäärä siinä on. Et meillä on joku kuvitteellinen ajanjakso valmiissa elokuvassa, joka sitten loppuu siihen elonkorjuuseen. Ja se määrittelee sen, että tämä jälkimmäinen jaksohan pitää olla sitten, kun se meidän pelto on kasvanut. Eli siihen syntyi semmoinen, olisiko se nyt ollut 3 kuukauden tauko sitten loppujen lopuksi näiden kuvausten välissä.
Sitten se ensimmäinen blokki tai toinen blokki, tai jos ajattelee sitä kokonaisuutena, niin sitten sitä kannattaa alkaa rakentamaan niin, että siinä päivässä, mikä on se kuvauspäivä, että mahdollisimman paljon pystyttäisiin kuvaamaan samassa lokaatiossa. Eli kun alkaa sitä aikataulua tekemään, niin tietenkin me lähdetään niin kuin lokaatioista, eli kaikki samat lokaatiot pyrittäisiin kuvaamaan blokeissa. Eli tässä tapauksessa siellä on esimerkiksi kotitila, joka on meille aika keskeinen lokaatio. Toki siellä ollaan aika useasti ja ollaan niin kuin pihalla ja ulkona ja konehalleissa ja myöskin siellä tuvassa sisällä. Se yksi päivä tai se blokki kannattaa siis lokaatioiden mukaan jaotella, että myöskin niiden näyttelijöiden mukaan, mitkä silloin on saataville. Eli kannattaa sitten se tuleekin se ihan hirveän palapelin tekeminen, kun sitten sinne yhdistää myöskin ne näyttelijät, että milloin ne on niissä päivissä ja niissä lokaatioissa, mitkä sisältyy tähän näin, tai siihen valittuun lokaatioon. Ajatellaan, meidänkin siinä kotitilalla on kohtauksia, niitä on tosi paljon, niin me kuitenkin päädyttiin siihen, että me ei tehdä niitä kaikkia putkeen, koska tarvitaan joku irtiotto myöskin välillä siitä yhdestä lokaatiosta. Ja sitten se yksi lokaatio saattaa myöskin aiheuttaa semmoisen ongelman näyttelijöiden kanssa, että me ei saada niitä näyttelijöitä täytettyä kauhean järkevästi, että sitten ne tulisi niin kuin yksittäisiä kohtauksia yksittäisinä päivinä tekemään. Niin sitten kannattaa miettiä, että pystyykö niitä sitten kuitenkin tekemään maltillisilla siirtymillä. Eli sen jälkeen, kun ne lokaatiot on asetettu, niin sitten pitäisi pystyä katsomaan, että miten ne näyttelijät siihen sijoittuu. Ja sen jälkeen tulee seuraavat ongelmat, että kun me aletaan samoihin aikoihin myöskin kiinnittämään niitä näyttelijöitä siihen elokuvaan ja myöskin valitsemaan lokaatioita, niin ne meidän toivomat aikataulut ei tietenkään välttämättä sovi kaikille muille. Yleensä ne sopii, mutta aina ne ei sovi, joka tarkoittaa sitä, että sitä aikataulua joutuu purkamaan todella, todella monta kertaa. Ja sitten me tullaan siihen tilanteeseen, että se optimaalinen aikataulu, mitä me haluttaisiin tehdä, ei vaan ole mahdollinen sen takia, että jos tässä meidänkin tapauksessa akuhirmi jäimi pystyy tulemaan kolmena päivänä. Se pystyy tulemaan keväällä yhtenä päivänä ja sitten tuossa syksynä kahtena päivänä. Ne kaikki hänen kohtaukset on pakko tehdä niiden päivien aikana. Ja sitten me tullaankin just siihen ongelmakohtaan, että mä oon sitä mieltä, että se kuvausaika itsessään ei saisi kestää 7,5 tuntia pidempään. Realiteetti on sitten kuitenkin, että se yksi päivä saattaa kestää sen 10 tuntia. Ja sitä pidemmäksi ne ei saisi koskaan venyä. Se on sen tuottajan, ohjaajan, käsikirjoittajan vastuullaan tehdä sellaisia sisältöjä, mihin on varaa, miten se budjettimuodot kestää. Ja ne päivät pitää olla jotenkin järkeviä. Samaan aikaan, kun tietenkin tätä aikataulua tehdään myöskin tätä lokaation etsintää ja myöskin näyttelijöiden kiinnittämistä. Ne on niin kuin asioita, mitkä tapahtuu kaikki samaan aikaan, jotta pystytään se lopullinen aikataulu tekemään. Sitten on noi lokaatiot, joka tietenkin osittain liittyy siihen käsikirjoittamiseen ja siihen aikatauluttamiseenkin tai niin kuin keskeisesti, niin niitä lokaatioita pitää tietenkin käydä katsomassa ja ne pitää etsiä. Ja nyt tässä tapauksessa, kun toimii itse käsikirjoittajana, ohjaajana, tuottajana, eli tämmöisenä puhdasverisenä independent-tekijänä, niin se on vähän helpompaa, koska siitä käsikirjoittamisvaiheesta lähtien mä mietin, että missä ne lokaatiot ja mistä tämä kuvataan. Sitten kun puhutaan siitä, että ne lokaatiot määrittelee sen aikataulun ja myöskin miten ne näyttelijät pääsee, niin sitten syntyy tilanteita myöskin, että meillä on läjäkohtauksia, mitkä on jotenkin osittain irtonaisia kaikista lokaatioista tai ihmisistä. Niin sitten pitäisi pystyä miettimään, että miten ne sijoitetaan sitten siihen aikatauluun. Ja meillä on siis tämmöinen kohtaus, missä meidän yksi päähenkilöistä Matti käy keskusliikkeellä myymässä kaurasatoa. Ja siellä, missä me kuvattiin sinä päivänä, kun tämä otos tehtiin, niin sitä ei ollut niin kuin mahdollista mennä kuvaamaan sinne lokaatioon, mikä olisi ollut kaikkein otollisin sille. Joten tässä tapauksessa me oltiin sinä päivänä
oli monta kohtausta kunnantalolla, joten me päädyttiin siihen, että siellä kunnantalolla on useita toimistohuoneita, niin me kysytään, että voidaanko me yksi niistä kunnantalon toimistohuoneista lavastaa tämmöiseksi keskusliikkeen toimistoksi. Eli sitä siinä niin kuin lokaatioetsinnässä pitää miettiä, että pystyykö siinä samassa lokaatiossa tekemään jonkun muun kohtauksen. Ja siis yhteenvetona tuosta aikatauluttamista, että semmoista optimaalista aikatauluahan ei pysty siis koskaan saamaan, koska elokuvan niin kuin tuotantoryhmässä on se 40 ihmistä ja näyttelijöitä on 20-40 avustajan mukaan lukien, niin niiden kaikkien aikataulut pitää saada sovitettua siihen yhteen. Ja aika harvoja tilanteita on niin, että sen pystyisi tekemään just silleen sen aikataulun kuin toivoisi. Sitten sen jälkeen, kun tuo aikataulu on tehty ja kiinnitetään tämä työryhmä, niin sitten se on oikeastaan siitä ohjaajasta ja tuottajasta ja koko tuotannosta kiinni, että kuinka monta kertaa haluaa tavata etukäteen. Meillä on niin, että me vietään näiden keskeisten niin kuin tekijöiden kanssa, nykyisin niitä kutsutaan hodeiksi, mutta siis mulle ne on vaan niin kuin lavastaja ja rekvistoija ja kuvaaja ja tuottaja ja lokaation etsijä ja maskeerauspuvustus. Näiden niin kuin keskeisten taiteellisesti vastuullisten ihmisten kanssa pidetään aika pitkä kokous, missä käydään koko se käsikirjoitus läpitte. Ja siinä tilanteessa koittaa mahdollisimman paljon sanallistaa sitä, mitä on ajatellut sen elokuvan tekemisen ja sen lopputuloksen olevan. Koska sitten siitä pisteestä eteenpäin kaikki ne keskeiset taiteellisesti vastuullisessa olevat tekijät alkaa tekemään sitä omaa työtään. Ja sen yhden kokouksen sisällä pitäisi kaikkien saada joku käsitys siitä elokuvasta, mikä on sen ohjaajan tai tuottajan näkemys siitä lopputuloksesta. Ja meillä on varsinkin tuon puvustuksen kanssa, niin siitä käydään tosi paljon palavereita, koska se puvustus loppujen lopuksi rakentaa sen hahmon ulkoisesti, että mitä me halutaan sillä viestiä. Ja Riia, Lampisen Riia, joka mulla on puvustaja, niin tekee tosi hyvän työn siinä tarjoten vaihtoehtoja, piirtäen kuvia ja tekemällä moodboardeja. Ja sitä kommentointia on siis koko ajan, ennen kuin ne kuvaukset alkaa. Sitten kun kuvauksissakin ollaan, niin sitten on vielä paljon kommentoitavaa siihen puvustukseen. Sitten tässä tuotannon suunnittelussa mun mielestä oleellinen osa on se, että keskeiset toimijat, johon liittyy sitten jo valasia ja mahdollisesti kameraoperaattorit, keitrauskin jopa jossakin määrin, niin tehdään lokaatiokierros. Ja meillä lokaatiokierros tarkoittaa sitä, että me käydään jokaisessa kuvauspaikassa kaikkien niiden ihmisten kanssa, jotka siellä tekee vastuullista työtä. Ja me nähdään, miltä se näyttää, me tehdään aika tarkat suunnitelmat, käydään ne kohtaukset läpi kaikkien kanssa, että mitä täällä tehdään kyseisessäkin kohtauksessa. Me käydään kaikki ne kohtaukset läpi. Ja nehän on, varsinkin tuossa aika, jonka sain elokuvasta, niin me tehtiin mun mielestä 5 päivän lokaatiokierros, jotka oli ihan siis niin kuin aamu 8:00 aina sinne 19:00 asti, ja me käytiin kaikki kohtaukset ihan niin kuin todella pitkälle läpi, ja piirrettiin pohjakaavat jokaisesta tilasta ja huoneesta ja lokaatiosta. Ja mun mielestä, vaikka tehdään independent-leffa ja tehdään niin kuin pienen rahalla, niin sen ohjaajan, tuottajan, kuvaajan vastuulla on tehdä ennakkosuunnittelu tosi huolella. Koska sitten se muu ryhmä ei samalla lailla paneudu tai valmistaudu, eikä niillä ole myöskään niin kuin mahdollisuutta ja resursseja paneutua siihen tuotantoon samalla lailla kuin sillä ohjaajalla, tuottajalla ja kuvaajallaan. Niin se ennakkotyö pitää tehdä tosi hyvin, koska sitten kun mennään kuvauspaikalle, niin siellä semmoinen arpominen ja pohtiminen, niin mä oon vähän sitä mieltä, että se ei kuulu sinne. Et esisuunnitelmat ja tuotantosuunnitelmat tehdään hyvin, ja kuvauksissa toteutetaan se suunnitelma. Siinä voi helposti tietenkin joustaa ja soveltaa, mutta sinne ei mennä miettimään, että mitä tehdään. Sitten tuosta vielä siitä niin kuin työryhmän informoimista ja tiedottamisesta. Mun mielestä on tosi tärkeää, että tuotantoryhmä tietää mahdollisimman paljon kaikkea siitä tuotannosta. Ja
Ja tosiaan me ollaan käytetty sitä Yamdu-nimistä ohjelmaa, jossa on aika hyvin katettu ihan kaikki sen tuotannon osa-alueet. Aina kartoista ja lokaatioista lähtien ja näyttelijöihin, ja siellä on tietenkin sit puvustukselle omat osioinsa, lokaatiot on erikseen. Ne pystyy listaamaan kaikki rekvisiitat, ja me koitettiin ainakin tuossa Pohjolansadossa nyt tehdä silleen, että me laitettiin ihan niin kuin kaikista rekvisiitoista kuvat sinne, eli jokainen, joka haluaa tutustua siitä työryhmästä siihen tuotantoon etukäteen, niin siihen on niin kuin mahdollisuus. Ja sen on ainakin itse oppinut, että mitä paremmin se koko tuotantoryhmä tuntee sen tuotannon sisällön, niin sen parempaa ja helpompaa se tekeminen tulee olemaan. Eli semmoiseen tuotannon raportointiin ja informointiin kannattaa erittäin paljon panostaa. Ihan siis niin kuin independent-leffan tekijästä aina sitten niin kuin Hollywood-tuotantoihin lähtienkin. Eli se informaatio on koko sen tuotannon avain. Ja elokuva itsessään tehdään mun mielestä siinä esituotannossa. Ja kuvauksissa vaan toteutetaan se esituotannon suunnittelu. Ja seuraavassa videossa jutellaankin sit siitä, minkälaista siellä kuvauksessa on ja miten ohjataan. Moro!